Tämä sarja seuraa matkaa Japanin halki ja tarkastelee niin monella tavalla kiehtovaa maata Japanin tutkijan, toimittajan, valokuvaajan ja harrastajan silmin. Ja sen varrella tutustutaan kulttuuriin, historiaan, luontoon ja ilmiöihin sekä tavataan tosi mielenkiintoisia ihmisiä. Tervetuloa matkalle Japanin päästä päähän. Niigatan rannikolta meidän suunta jatkui sisämaahan kohti Japanin korkeinta vuoristoa, eli Japanin Alppeja. Shinkansen luotiuna veisi Tokioon saakka, mutta me poikettiin sivuraiteille heti seuraavassa isommassa kaupungissa. Takadan asema, Joetsun kaupunki. Okei, lyhyt briefaus lienee paikallaan, eli nyt ollaan tosiaan Joetsun kaupungissa. Tää on yksi isompia kaupunkeja tässä prefektuurissa. Aika lähellä Naganoa, joka on Keski-Japanin tommonen vuoristoinen prefektuuri sitten taas. Niigata-prefektuuri on tunnettu lähinnä riisin tuotannosta. Ja täällä on myös luontokohteita, toi Sadosaari etenkin, joka on tunnettu tommosena geopuistona. Joetsussa pysähytään lähinnä välistoppina. Me ei ehditä Naganoon tässä yhden päivän aikana. Eikä tarvikkaan. Joetsusta löytyy mielenkiintoinen pala historiaa. Ja se soveltuu munkin mielenkiinnon kohteisiin kyllä tosi hyvin. Käydään tsekkaamassa se tässä vielä. Joetsu on kuvankaunis ja rauhallinen kaupunki, mutta 1500-luvun samuraisotien aikaan se oli osa kiivaimpia taistelualueita. Kahden suuren samuraipäällikön, Takeda Shingenin ja Uesugi Kenshinin armeijat ottivat Joetsun ja Naganon välisessä laaksossa yhteen useasti, ja samuraihistoria näkyy myös Joetsun kaupunkikuvassa vahvasti. Tää on muinaisina aikoina johdettu joen uoma, jossa nyt lähinnä makaa kuolleita lootuksia tähän aikaan vuodesta, mutta tää on efektiivisesti ollut vallihauta, ulompi vallihauta Takadan linnassa, johon me mennään kohta. Se on tuolla noin ja tuolla näkyy silta, joka vie sinne. Tää tosiaan on siis Takadan linna. Tai oikeastaan toi on Takadan linnan uudelleen rakennettu vartiotorni. Nyt ollaan tosiaan lähestymässä niitä Japanin historiallisempia huudeja pikkuhiljaa. Eli tää on entistä Echigon aluetta, tarkemmin Kami-Echigo, eli pohjoinen Echigo. Muun muassa sen niminen tyyppi kuin Kenshin Uesugi, kuuluisa samuraipäällikkö, joka tunnettiin Echigon lohikäärmeenä, on tältä alueelta peräisin ja vaikutti täällä. Täällä huomaa sen samuraikulttuurin, kun kävelee kaupungilla, kaikkia kuvia maalattu autotallin seiniin ja näin poispäin. Tää historia alkaa näkymään ja se ylpeys siitä historiasta myös näissä osissa Japania. Tää puistoalue, mikä tää linna-alue nykyään on, kielii myös ja kertoo myös paljon siitä, mitä Japani oli modernisaation aikaan 1800-luvun lopulla. Linnat ja niihin liittyvät rakennukset, niin kuin tässäkin, purettiin, koska niille ei juurikaan tehty mitään. Niitä ei nähty enää merkityksellisinä. Sitten tämä alue vapautettiin puistoksi. Huomattavaa on, että siihen aikaan 1800-luvun lopussa Japanissa ei oikein ollut yleisiä puistoja. Se ei ollut osa sitä kulttuuria vielä silloin. Ja sen takia suuri osa näistä nykyisistä linna-alueista onkin nimenomaan puistoja. Ja niihin istutettiin paljon kirsikkapuita ja vastaavia istutuksia, tehtiin lampia ja niin poispäin. Ja sen takia moni linna-alue nykyään onkin sitten kirsikkapuitten ympäröimä. Niin kuin tämäkin. Se ei kuitenkaan riittänyt, vaan monessa kaupungissa asukkaat havahtu siihen paikallisylpeyteen, siihen menneiden haikailuun. Haluttiin sitä omaa kulttuuriperintöä vaalia. Ja niin täälläkin päättiin rakentaa 1990-luvulla tämä Takadan linnan vartiotorni uudestaan alkuperäisten piirustuksen mukaisesti. Niin hyvin kuin se vaan osattiin tehdä. Ja siinä se nyt on. Kertoo meille osaltaan siitä, mikä tämän paikan historia ja merkitys on ollut Japanin kulttuurissa. Sä oot muuten miettinyt, mitä noi delfiinin tai karpin näköiset jutut tossa kaikkien linnojen katolla, niin se on Shachihoko. Eli tollanen eräänlainen suojelusjumala, jonka uskotaan suojelevan linnaa tulipalolta. Nimittäin ne on tavallaan veden jumalia. Ja
on ajateltu, että vesi sitten suojelee tietenkin tulelta. Toisaalta niissä on se huono puoli, että linnat on aika korkeita yleensä ollut rakennuksina. Ja nämä pronssiset shachihokot siellä katolla on hyvin toimineet ukkosen johdattimina. Ja moni linna onkin palannut historiassa nimenomaan ukkosessa tai salamaniskussa. Tämä on yksi Japanin tavoista pitää niinku parkkipaikka sulana. Et sen sijaan, että kolattaa se tai suolattaa se, niin laitetaan vaan vesiputkia, jos tulee vettä jatkuvalla syötöllä. Ja pitää ton virtaavan veden tossa yllä ja parkkipaikan sulana, mut mun pakko sanoa, että mä en kyllä arvosta yhtään tätä. Ihan hirveetä. Nyt on edessä vikayö Niigatassa. Pitkä päivä takana sikäli, että me tultiin tänään saarelta ensin Niigataan ja sieltä yli 100 kilsaa junalla tänne Joetsuun. Huomenna me posotetaan tonne Naganon laaksoon Japanin Alppien väliin. Mutta sitä ennen yritetään Joetsussa. Hei, arigatou gozaimasu. Huomenta. Täällä on taas ihan täystalvisen näköistä. Yöllä on tullut lunta taas 5 senttiä. Ollaan vielä Joetsussa. Lähdetään tästä kävellen asemalle. Tässä menee hyvin pieni paikallisjuna. Ja lähdetään sillä kohti Naganoa. Vaikka Naganon kaupunki onkin hyvin lähellä tätä rajaa, niin ei tänään vielä mennä sinne, vaan tossa on Nijiriko-niminen pikkujärvi välimatkalla. Ja siellä pitäisi olla tällainen suomalainen hirsisauna. Aloitetaan sillä tää meidän Naganon reissu. Yksi vähän ikävämpi puoli Japanissa on se, että tää on hirveän autosentrinen mesta. Siis kävelykeskustat ei ole hirveästi asia. Muutamissa paikoissa on kauppakatu, jos on katetut jalankulkukäytävät, mutta käydessä kaikki sivutiet, niin niissä on vaan pieni pengeri, jos sitäkään, missä jalankulkijan pitää kävellä. Saada sit pyöräilijän. Ja tällä talvella etenkin, niin ei siitä huolehdittu mitenkään, että ne on avoinna ne käytävät. Tää on näitä söpöjä pikkuasemia, mitä vaan on kaikkialla tää maaseudun malla. Mitä niinku lippuja pystyssä on? Ei ookaan. Hypätään kyytiin ja katsotaan mihin päästään. Niin, katsotaan sitten. Maksetaan sitten kun lähdetään pois. Ihani nää parin pysähyksen pikkujunat. Nää menee yhdellä kiskolla kohti noita Japanin alppeja, jotka näkyy tuolla. Ja meidän piti odottaa, että tää toinen juna pääsee ohitse tässä asemalla, niin pieni pysähys. Nää jotenkin tosi kivoja ja pääsee katsomaan ihan tosta kuskin kohdalta, kun juna menee eteenpäin. Noniin. Ja näin helposti me ollaan jätetty Niigatan prefektuuri taakse ja nyt ollaan Naganossa. Bye bye. Okei, katsotaan. Tää on hyvää suojalunta, niin tähän pääsee hyvin kiipeä. Tuolla asemarakennuksen takana on Iisynävuori. Tuolla vielä korkeampi Kyrohimevuori. Ja tuolla niitten takana näkyy ihan oikeasti kallio- ja lumihuippuisia Japanin alppeja. Nyt ollaan siis lumikasan päällä Kurohimen asemalla Naganon prefektuurissa. Nyt ollaan Keski-Japanin syvyyksissä. Kiotsukimasu. Naretemasu jo.
フィンランド人ですから毎日のように。はい。有名ですね、今ね。はい。どちらから来たの？フィンランド。はい。サウナが好きですね。フィンランド人からサウナの国です。Kurohimeltä on noin parin kilometrin kävely asutuksen ja luonnonsuojelualueen läpi Nojirikojärvelle. Alueen kasvillisuus muistuttaa erehdyttävästi suomalaista metsämaisemaa koivuineen ja havupuineen, ja tämän on huomannut myös Guesthouse Lamp-majatalon omistaja, joka on rakennuttanut suomalaisen hirsisaunakylän järven rannalle. The sauna. Oi vitsi, mikä kaasun tuoksu. Tämähän on kiva. Tässä on niinku sänkylit ja ihan tämmönen semisuomalainen ulkonäkymä. Mitä nyt Japanishypressi kuusen sijaan, mutta ihan ok. Tuolla on toi sauna, tai ainakin osa niistä. Pitäis kaikki mun mielestä olla tossa. Joo, tossa on noit vihtoikin. Aika siistiä. Siinä on niinku 4. Joo. On tulistuu Japanin västäräkki. Se on endeminen laji Japanissa, eli sitä ei ole missään muualla kuin Japanin saarilla. He tulivat saunasta ja oli kuulemma kuuma. Tästä pääsis normaalisti kesällä varmaan uimaan, mutta nyt se on niin paljon jäätä ja lunta, ettei mitään järkeä. Mutta pääsee kuitenkin lumikylpemään ainakin ja he otti kaikilla on siitä irti. Saunakulttuuri on siis Japanissa alkanut voimistumaan. Täällähän on ollut aina kylpyläkulttuuri vahvana onseneiden myötä, mutta jossain kohtaa onseneiden yhteyteen on alkanut tulemaan saunoja. Ja entistä enemmän ne on alkanut muistuttaa suomalaisia saunoja. Se on osittain johtuu tästä saunabuumista, joka on ollut ehkä 10 vuotta sitä luokkaa nyt olemassa. Ja tämäkin paikka itse asiassa on nimenomaan tämän buumin myötä syntynyt tällainen hyvin suomalaistyyppinen aito mökkisaunakokemus. Et mielenkiintoista nähdä tällainenkin osa Japania täällä Naganon vuoristoissa. 2010-luvulla alkanut saunabuumi on muuttanut saunan imagoa Japanissa. Onsenkylpylöiden yhteydessä saunominen oli aiemmin vanhempien miesten juttu, mutta nykyisin saunoja löytää lähes mistä vaan, ja ne ovat yhä enemmän myös naisten ja nuorten suosiossa. Tämän tietää hyvin matkakumppani Edu, joka tutkii Japanin saunakulttuuria Hokkaidon yliopistossa, ja jonka kanssa mä olen kiertänyt myös muilla Japanin saunoilla. Suomalaistyyppinen sauna on jonkinnäköinen semmoinen niin kuin ideaali, mitä halutaan ehkä just tavoitella. Ja niin kuin ihmiset ehkä tavallaan tykkää siitä ympäristönä. Siinä mielessä, että just tavallaan nähdään, että Suomessa voidaan saunoa tietyllä tavalla vapaasti. Että pystytään niin kuin pulahtamaan vaikka siihen just järveen saunomisen jälkeen. Ja sitten just nauttimaan tavallaan siitä niin kuin luonnollisesta ympäristöstä. Ja sitten just, koska suomalaista saunaa arvostetaan, niin myös tosi monet saunan rakentajat haluaa just tavallaan luoda tai ehkä niin kuin mallintaa tätä suomalaistyyppistä saunaa niin kuin Japanissa. Ja siksi näitä just niin kuin rakennetaankin ympäri Japania kaiken aikaa. 日本のなんかカラカラの熱っていうサウナは私は苦手なので、こういう風に湿度があるサウナの方が好きなのですごい気持ちいいです。精神的に何か落ち着く感じがする。サウナはね。あとここはもう自然と完璧になんか体がなんだろう一体化するっていうか。裸で外で長いこと入れるってことなかなかないしね。ものすごい気持ちいい。 Japanilaisia saunakävijöitä tai harrastajia on laskutavasta riippuen useita miljoonia, jopa enemmän kuin Suomen väkiluku. Vaikka suomalaista saunomisen tapaa ihaillaan, on japanilainen saunakulttuuri saanut myös omintakeisia piirteitä. Varmaan mielenkiintoisin tämmöinen konsepti, mikä on Japanissa, on tämä niin kuin totonoun-käsite. Tämä viittaa tämmöiseen eräänlaiseen, niin kuin voisi sanoa, saunatranssiin, eli ensin mennään saunaan, sitten sen jälkeen kylmäaltaaseen ja kylmäaltaasta mennään sitten vilvoittelemaan
mieluiten ulkoilmaan. Ja toistetaan, kunnes tavallaan saavutetaan tämä niin kuin totonou-tila. Aika moni sillai, on ehkä kokenut, että he ei ole osanneet jotenkaan saunoa ennen kuin he oppi tämän kolmikierron. サウナが日本でね、フィンランド語でよく知ってる言葉ですけど、なんか今後フィンランド人がたくさん来てもらって整ったっていうのをなんか今度フィンランドでも言ってもらえるようになるとなんか嬉しいですよね。なんかね、いろんなおじいちゃんおばあちゃんから子供たちが整うって言ってくれるとなんか日本とフィンランドの交流につながるんじゃないかなと思いますよね。Nojirikon hirsisaunat on rakennettu Japanin sypressistä, jolla on katajaa muistuttava pihkainen ominaistuoksu. Saunoja on pienellä alueella 4 ja niiden välissä on pieni luonnonvetinen kylmä allas. Saunoja oli vaikeaa kuvata pimeällä, mutta kaikista itse kokemistani Japanisaunoista Nojirikon saunat tuntuivat kenties kaikista kotoisimmilta. Tää on sisältä ihan niinku suomalainen savusauna. Tää tuoksuu ihan mieletön. Prinssi huurustuu, että ette näe mitään, mutta tää on ihan uskomaton paikka. Tää mesta on yllättävän siisti. En mä tiedä, toi löylin tuntuu vaan aivan uskomaton. Ja kun täällä on, niin ei täällä niinku taju olevansa Japanissa. Täällä on jopa linnunpönttö, mitä mä en ole nähnyt missään muualla Japanissa. Huomaa, että omistaja on käynyt Suomessa ja tietää, miltä saunan kuuluu tuntuu. Tää on niin tehty kunnioituksella tää paikka. Ja nämä tyypit kyllä huomasivat, että me ollaan suomalaisia ja arvosti aika paljon sitä, että tultiin käymään heidän saunassa. Saunabuumi ei ole ainoa Suomeen liittyvä asia, joka Japanissa kiinnostaa. Suomalainen design, muumit ja revontulet ovat kiehtoneet japanilaisia vuosikymmenet, mutta saunojen suosio liittyy myös aineettomampaan kiinnostukseen Suomea kohtaan. Suomalaisuudessa arvostetaan niin kuin monenlaisia eri asioita, että se on just se ehkä semmoinen niin kuin elämäntapa ja elämän asenne, joka ehkä varsinkin just tällä niin kuin tietyllä tavalla kiireettömyyden aspektilla, jos vaikka vertaa just niin kuin japanilaisen työelämään, niin ehkä nähdään semmoisena, että niin kuin on tämmöinen hyvä työn ja vapaa-ajan balanssi ja just kaikki nämä niin kuin sosiaaliturva ja muu, niin nähdään tämmöisinä asioina, tai katsotaan sillä lailla ylöspäin kyllä tosi paljon. Tavallaan suomalainen elämäntapa nähdään ehkä semmoisena niin kuin tavoiteltavana asiana. やっぱサウナがきっかけ、そう素晴らしいきっかけになって、フィンランドをよく知れるようになったんじゃないかなと思いますね。なんかサウナといえばフィンランドだからフィンランド行ってサウナ入りたいなって思っちゃいました。Tällaisia kyllä Suomessa hirveän usein. Ei. Tää yllättynyt niinku ihan täysin, tai siis sillä lailla, no ei täysin, mutta en mä ajatella, että se oli. Erikoiset fasiliteetit kyllä. Tää on kyllä tehty silleen sydämellä, sen näkee. Joo, samaa mieltä. Okei. Okei. Miltä nyt tuntuu? Totonottaa. Huomenta. Sauna on nyt koettu. Se oli ihan tosi jees. Ja nyt päästään kokemaan sit Nagano-prefektuuria muutenkin kuin vaan tän järven osalta. Lähdetään bussiin samalle asemalle kuin eilen Kurohimeen. Sieltä juna Naganon prefektuurin pääkaupunki eli Naganoon, missä mä en ole käynyt koskaan aiemmin, mutta ootan mielenkiinnolla. Tosi nätti keli. On jotenkin mega rauhallista ja kaunista. Ui. Kurohime. Siinä on Kurohime. Näkyy nyt paljon paremmin kuin eilen. Okei, aamunen sokeri houkuttaa liikaa. Yes. Kiitos. Mä vannon, että tää video ei ole Coca-Colan sponssaama.
参ります。 Selkeästi Naganon keskus ja ylpeys. Tää fiilis täällä on aivan sanoin kuvaamaton. Suitsuke tuoksuu, vanha puu tuoksuu. Japanin luonto on aika hämmentävä välillä.